seuraavaksi pyytäisin Tuomas Ruslinin lavalle kertomaan, että miten ilmastonmuutos näkyy lajiston lämpenemisessä ja mitä se lajiston lämpeneminen edes tarkoittaa. Hyvä. Lähdetään siitä toteamuksesta, että ilmastonmuutos, sehän ei ole mikään tulevaisuuden asia, vaan se on jo käynnissä, se näkyy hyvin selvästi. Jos jaetaan Suomi 3 boreaaliseen vyöhykkeeseen, pohjoiseen, keskimäiseen ja eteläiseen, ja katsotaan millainen lämpötila on nyt, tuo vihreä käppyrä vastaan millainen se oli silloin, kun minä kävin koulua, joka on se harmaa ja tosi vanha käppyrä tuossa, niin näemme, että Keski-Suomessahan on nykyään samanlaiset olot kuin Etelä-Suomessa oli ennen, ja Pohjois-Suomessa samanlaiset kuin Keski-Suomessa oli ennen. Tämä on valtava muutos. Miten lajit siihen reagoivat? Tietysti jos ilmasto muuttuu, niin lämpöä suosivien lajien osuus kasvaa. Se on tämä yhteisöjen lämpeneminen. Ja miten se toimii? Mä kerron 3 esimerkin voimin. Ensinnäkin voidaan verrata eri laji- ja eliöryhmiä toisiinsa. Jos katsotaan, mikä on lämpöä suosivien lajien osuus nyt, joka on tuo keltainen käppyrä, vastaan ennen on tuo vihreä, niin nähdään, että lämpöä suosivien lajien osuus on ripeästi kasvanut. Se on kasvanut päiväperhosissa, se on kasvanut yöperhosissa, se on kasvanut linnuissa. Sen sijaan kasveissa ja kasviplanktonissa vastaavaa muutosta ei vielä näy. Toinen pääpointti tässä kuvassa on se, että lajiyhteisöt laahaavat ympäristöä jäljessä. Tuo oranssi palkki tuossa, se on nykyinen lämpötila. Ja nyt me nähdään, että joka lajiryhmässä lajien ilmastomieltymykset eivät ole ehtineet perässä, kuin lämpötila nousee. Eli yhteisöt elävät itselleen sopivaa lämpötilaa lämpimämmässä. Ja sehän ei ole hyvä juttu se. Sitten keskitytään yöperhosiin erityisen lajirikkaana ja tärkeänä ryhmänä ja katsotaan, miten nämä muutokset tapahtuu. On selvää, että Etelä-Suomessa elää enemmän lämpöä suosivia lajeja ja Pohjois-Suomessa elää enemmän viileitä oloja suosivia lajeja. Mutta mitä tapahtuu, kun ympäristö, kun ilmasto muuttuu? Silloin lämpötila nousee, etelästä virtaa lämpöä suosivia lajeja ja samalla pohjoisesta on häviämässä viileitä oloja suosivia lajeja. Eli Etelä-Suomessa nähdään lajimäärän jopa runsastumista, erityisesti lämpöä suosivien lajien osuuden kasvua. Pohjoisessa me nähdään lajien häviämistä. Ja nämä muutokset ovat niin nopeita, että ne ovat jopa paljain silmin nähtäviä. 2 yleissääntönä luonnossa tuppaa olemaan niin, että etelässä lajit ovat vaaleampia kuin pohjoisessa ja etelässä lajit ovat keskimäärin pienempiä kuin pohjoisessa. Nyt jännittävää on se, että kun yöperhosyhteisöjä seurataan yli vuosikymmenten, niin nähdään sama muutos ajassa. Ilmasto lämpenee, samalla keskiverto lajin väri vaalenee ja koko pienenee. Mun nuoruudessa yöperhoset olivat suurempia ja tummempia. Mitä tämä kaikki tarkoittaa? Suomi lämpenee siis todella nopeasti, ei tulevaisuudessa vaan nyt. Nämä muutokset näkyy suoraan lajiyhteisöjen koostumuksessa. Yhteisöt eivät kuitenkaan lämpene yhtä nopeasti kuin ilmasto, eli ne laahaavat ilmastovaatimuksia, niiden ilmastomieltymykset laahaavat ympäristön perässä ja ne ovat osin ekolokeronsa ulkopuolella. Erityisen suurissa ongelmissa ovat
pohjoiset lajit ja yhteisöt. Ikävä kyllä. Kiitos.